Täytyy katsoa, että kuinka mä oon sammunut sinne lähetykseen. Tällä me tehdään. Te olette varmaan ihmiset huomannut sellaisen jutun, että saatana. Täältä tulee vähän eri kuva kuin kirkkauksilla tätä hommaa. Nyt siihen tulee muutos. Mä laitan kaksi tällaista saatanan korttia. Mä revin täältä muutaman kortin pois ja mä muuten latasin viime lähetyksen. Täytyy katsoa, miten iloisesti mä sammuin. Tässä on täys patteristo, mutta me ei jätetä kuin tohon kaksi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 korttia jää vielä varalle. Mä oon näitä saanut hamstrattua, perkele. Itse asiassa mä voisin hamstrata vieläkin näitä, kun jos näitä vaan jostain löytyy. Nää on ihan yksinkertaisia laitoksia. Näissä ei oikeastaan mitään muuta kuin saatana. Tää on sellainen laitos, että täällä vedetään niin kuin ihan normaali videosignaalia. Eli mä kierrätän vaan tuolta kautta ja mä saan tossa mulla säädöt. Mä saan tuolta säädettyä. Mä saan täältä säädettyä, saatana. Täällä on mun mielestä gainin säätö, tossa noin. Mä pääsen säätämään, saatana, kuvakirkkaudet kohdalla. Mä pystyn vähän korjaamaan. Tässä oli jotain erilaisia näitä kortteja oli olemassa. Mä pystyin tekemään myös sellaisia juttuja, että vittu, se ei mennyt. Joku räkki olisi kova sana tähän alas. Räkki. Olisi ihan vitun kiva, kun sellaisen. Miksei tää muuten perkele mene tänne? Häh? Neljäs. Sitten laitetaan nää kiinni. Kyllä meidän täytyy videot saada. Tää alkaa tää härdeli kyllä lähtee lapasesta. Tai onks tää lähtenyt jo, kuulkaa ihmiset, vittu lapasesta? Mitä mieltä te ootte? Harraste radio, saatana. Se me laitetaan siihen. Sitten mä en tarvii muuten tämä härdeli. Tosta pitää lähteä kyllä noin CD-soittimet helvettiin. Mitä vittu kuvatiskistä tehdään CD-soittimelle? Ei mitään. Toi hajos toi alempi tuolta. Just vähän. Vittu, nyt sinne ei varalaitetta sitten olekaan. Tää on nyt oikeesti aika ankeeta, tää elämä. Mä tiedän, että näitä on mennyt ihan vitusti roskikseen. Ei tällaisia käytä enää kukaan missään. Paitsi Pasiradiossa käytetään tällaisia, saatana. Missään muualla ei tällaisia käytetä. Ai. Mites meillä Pasiradiossa muuten meni? Voisin mä sen teille näyttää. Menihän meillä, saatana. Meni.